ollaan menossa ostaa lapsille leluja. Ja ollaan tullut tämmöiseen paikalliseen lelukauppapaikkaan. Täällä on aika paljon itse asiassa näitä erilaisia lelukauppoja, niin mennään katsomaan leluja. Kiitos kaikille, jotka osallistuitte suomalaisista tähän. Päästään konkreettisesti tekemään se, mihin te olette antanut varoja. Hotellilla Hermesit sanoi, että hei Joonas, lähetkö mun kanssa tuonne TV-asemalle? Mä olin, totta kai mä lähden TV-asemalle. Miksen lähtis? Ja mä ajattelin, että mä menen sinne vaan niinku katsomaan ja niinku taustalle. Ja näin Hermeskin ajatteli. Kunnes sitten päästiin sinne TV-asemalle, niin tämä paikallisen TV-kanavan tuottaja sanoi, että hei, me halutaan sustakin haastatteluja. Ja Hermes oli vaan siitä okassu, että joo, että sillä on myöskin tosi voimakas todistus. Ja tuottaja sanoi, että joo, mä haluan kuulla sen, niin pääsin siinä sitten Falkkaan perheen kanssa paikalliselle TV7:lle, jolla on miljoonia katsojia ympäri Brasiliaa, niin todistamaan omasta kuolleesta heräämisestä. Matteus 10:8. Parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, puhdistakaa pitallisia, ajakaa ulos riivaajia, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Eli tässähän sanotaan tosiaan sitä, että me ei puhuta sairasten puolesta rukoilemisesta, vaan puhutaan siitä, että meidän tulee parantaa sairaata. Meidän tulee laskea kädet sairasten päälle, ajaa ulos riivaajia. Eli se on näin yksinkertaista. Totellaan vaan sitä, mitä Raamatussa on kirjoitettu, mitä siellä sanotaan. Tehdään sen mukaan. Siellä on oikeat ohjeet. Sillä tavalla tämä homma toimii. Me on joka päivä pidetty täällä kokouksia eri seurakunnissa ja mä oon päässyt palvelemaan täällä rukouspalvelussa. Ja Jeesus itse antoi niin kuin esimerkin palvelemisesta ja hän sanoi siellä Markuksen evankeliumissa, että ei hänkään tullut niin kuin palveltavaksi, vaan palvelemaan. Et siellä missä Jeesus liikkui, niin hän paransi sairaita ja auttoi ihmisiä monissa heidän vaivoissaan. Tämän missiomatkan ihan ensimmäisenä päivänä niin Hermes Falcco niin varusti meitä ja opetti meille niin kuin sairauden parantamisesta ja me saatiin niin kuin työvälineitä sitten niihin rukouspalvelutilanteisiin. Ja se oli todella hyvää opetusta. Ja täällä matkalla on ollut tosi mahtava niin kuin nähdä, että Jumala on niin kuin käyttänyt minua, ihan tavallista niin kuin uskovaa sitä ihmistä. Ja näitä paranemisihmeitä on niin kuin tapahtunut ihan mun rukouksen niin kuin kautta ja Jumala käyttää ihan tavallisia tosissaan uskovaisia ja ei tarvitse välttämättä olla mitään parantamisen armolahjaa, vaan meillä on se auktoriteetti Jeesuksen nimessä. Ja niissä tilanteissa ei ole välttämättä aina tuntunut, ei ole mitään tunnetta ollut, mutta usein tässä matkalan aikana ja näissä seurakunnissa, kun olen päässyt palvelemaan, niin olen tuntenut sellaista lämpöä niin kuin kämmenissä ja olen tiennyt sillä, että Jumala on niin kuin tässä niin kuin mukana ja haluaa niin kuin käyttää. Että se on mulle ollut sellainen niin kuin uskon niin kuin vahvistus. Ja Jumala ei todellakaan katso niin kuin henkilön, ketä hän niin kuin käyttää, vaan me ollaan kaikki niin kuin hänen edessään niin kuin tasa-arvoisia. Sen olen oppinut tällä matkalla. Ja niin kuin Paavalikin sanoo sanassaan, että heikoissa hän on niin kuin väkevä, että hänen voimansa tulee niin kuin täydelliseksi heikkoudessa. Raamattu sanoo, että ne merkit seuraavat niitä, jotka uskovat, että me voidaan ajaa ulos riivaajaa ja kun me rukoillaan ihmisten puolesta, niin ne tulevat terveiksi ja näin on tapahtunutkin tällä matkalla. Mäkin tosiaan ennen ajattelin, että ne kohdat siitä Raamatussa siitä parantamisesta ja niistä ihmeistä, mitä Jumala tekee meidän kautta, niin ne on vain joillekin, jotka on tosi vahvoja hengessä ja kaikkea. Mutta täällä mä oon nyt oppinut, että ne on todella kaikille uskossa oleville
Jumalan lapsille tarkoitettu oikeus ja auktoriteetti. Että me saadaan todella laskea kätemme sairaiden päälle ja nähdä ne ihmeet, mitä Jumala tekee. Ja mä oon saanut täällä toisena iltana, jo oli, kun oli ensimmäinen kokous, niin mä sain kokea itse parantumista masennuksesta ja semmosesta niin kuin kaikista niin kuin sisäisistä semmosista haavoista tunne-elämässä. Ja mä todella tunsin, miten Herran Pyhä Henki täytti mun sydämen ilolla ja teki musta todella ihmeitä. Ja mä oon myös sen jälkeen tuntenut ihan eri tavalla iloa. Mulla on ollut aika vaikea vaihe elämässä, että mä oon aika pitkään, yli vuoden ollut masentunut, melkein 2 vuotta. Ja mä en ole tuntenut iloa pitkään aikaa. Ja täällä mä tunsin pitkästä aikaa taas sitä iloa, minkä Herra on mulle tarkoittanut. Ja Herra on myös mua käyttänyt. Ja mä oon saanut rukoilla masentuneiden puolesta. Parilta rouvalta on lähtenyt päänsärky ja selkäkipu lähti yhdeltä rouvalta. Kiitos Herralle, kunnia Jumalalle. Tiimi jaettiin niin kuin 2 eri ryhmää, et Jarno ja Hermeksen kesken, että Jarno-ryhmä meni semmoiseen vähän kauempana, oli semmoinen pieni seurakunta köyhällä alueella, ja sitten Hermeksen tiimi mentiin baptistiseurakuntaan. Mä olin siinä Hermeksen tiimissä siellä seurakunnassa sit ihan siinä kokouksen alkuun jo Hermes pyysi niin kuin meitä tiimiläisiä menemään rukoilemaan ihmisten puolesta, laskemaan kätemme ihmisten päälle sit varsinaisen niin kuin saarnan jälkeen rukouspalvelus oli todella voimallisia, niin kuin oli yksi nainen joka vapautui niin kuin riivaista, että en ole ennen ollut semmoisessakaan mukana niin kuin, ja niin läheltä. Kunnossa. Ja siellä oli sitten semmoinen aika pelottavankin tilanne, koska me rukoiltiin Terhin kanssa, aloitettiin rukoilemaan erään nuoren naisen puolesta. Hän valitteli rintaansa, että entä rintaan sattuu ja rinnassa on kipua. Ja siihen tuli sitten tuli Joonas myöskin rukoilemaan sitten ja siinähän ja itse asiassa Hermes sanoi, että kyseessä on demoni. Ja hän tämä demoni alkoi manifestoimaan ja niin kuin tämä nainen rupesi kirkumaan hirveästi ja hän meni siihen lattialle, köyristi selkäänsä ja kirkui edelleenkin, mutta me vaan käskettiin Jeesuksen nimessä sen riivaajan lähteä pois tästä naisesta ja riivaaja lähti. Tämä oli semmoinen kokous tuolla yhdessä kirkossa, jossa oli hyvin köyhiä ihmisiä, mutta he oli niin kuin, musta tuntuu, että kaikki oli siellä palavia uskovia. Tai siltä se tietysti vaan itsestä tuntui, koska siellä oli valtava Pyhän Hengen läsnäolo. Mutta siellä oli paljon niitä, jotka tartti paranemista. Ja me saatiin rukoilla ja palvella heitä sen Jarnon niin kuin saarnan jälkeen. Ja se oli ihmeellistä, että mäkin sain nyt ekan kerran elämässä kokea sen, että Jumala mun käsien kautta paransi sellaisen naisen, jolla oli ollut selkä kipeä. Ja se selkä niin kuin parani siinä rukouksen aikana. Ja semmoinen yksityiskohta siihen liittyy vielä, että siinä tilanteessa mä en niin kuin kokenut mitään. Ja mä aloin jo miettiä, että mä tarviin jonkun avuksi tähän rukoilemaan sen naisen puolesta, että hän saisi sen paranemisen. Koska niin kuin musta tuntui sillä, että Jumala ei voi käyttää mua. Mutta sitten mä pyysinkin sen meidän tiimiläisen sit auttaa, joka osaa portugalia ja englantia. Ja sitten se nainen kertoi sille tiimiläiselle, että hän on parantunut. Ja sitten hän meni todistaa sinne lavalle. Niin tällä
on tapahtunut vähintäänkin mielenkiintoisia asioita täällä Brasiliassa tähän mennessä. Ja yksi sellainen mielenpainuvimmista asioista tähän mennessä on ollut se, että toki aikaisemminkin Suomessa ollessa on vaikka iltarukouksissa rukoillut jonkun toisen ihmisen puolesta, mutta täällä yhtenä iltana, kun mentiin seurakuntaan, ensimmäinen nainen, joka tuli siihen mun eteen rukoiltavaksi, otin häntä käsistä kiinni. Mä tunsin samaan aikaan semmoisen ikään kuin, niin kuin että ritariassalla on se valo, joka menee niin tuntuu, että se meni niin kuin pystypäin, tuli semmoinen joku, semmoinen kihelmöinti tai joku semmoinen, mikä meni mun läpitte ja näin semmoisen ikään kuin kirkkaan valon. Ja samaan aikaan se nainen, joka siinä mun edessä oli, jonka käsistä mä otin kiinni, niin hän kaatui siihen maahan. Ja tällaista ei ole aikaisemmin tapahtunut, kun on jonkun puolesta rukoillut. Ja kyllä mä nyt olin vähintäänkin ihmeissäni siitä, että mitä ihmettä tässä tapahtuu, että voiko tämä olla totta. Mun oli tarkoitus saarnata ensimmäisen kerran koko pitkä saarna englanniksi. Ja vieläpä tulkin kanssa, jonka kanssa oltiin tunnettu muutama tunti. Me aloitettiin rukouspalveluja, me haluttiin ensimmäisenä rukoilla lasten puolesta ja me pyydettiin lapset siihen eteen. Peter, meidän tiimin Amerikan jäsen, johti rukousta siinä lasten puolesta ja tiimiläiset tuli siunaamaan lapsia. Ja oli koskettava hetki siunata noita suloisia pienokaisia siinä ja profetoida heidän elämäänsä. Ja sen jälkeen ruvettiin rukoilemaan tiimin kanssa henkilökohtaisesti näiden ihmisten puolesta. Ja Jumalan voima tuli siihen paikkaan todella konkreettisella tavalla. Jokaisen puolesta, kenen puolesta rukoilin sinne henkilökohtaisesti, parantui. Yhden tai kahden rukouksen jälkeen aina vaivat lähti pois ja sai ohjata, että me todistaa. Ja siihen muodostui nopeasti jono ihmistä, jotka todisti siitä, että Jumala oli koskettanut ja parantanut heidät. Yksi ehkä liikuttavia hetki oli sellainen pieni tyttö, ehkä 7-8-vuotias, ehkä pienempikin, niin hänellä oli ollut todella kipeä jo useamman päivän ajan, ja hän oli äitinsä kanssa siinä, että voitteko rukoilla hänen puolestaan, että tyttö siinä oikein itkua vääntäen, niin piteli vatsaan, sitten oli niin kipeä. Hänen puolesta rukoiltiin, laitettiin kädet hänen vatsan päälle. Lyhyesti ja yksinkertaisesti nuhdeltiin sitä vaivaa siellä vatsassa ja käskettiin sen lähtemään ulos. Ja tyttö parantui täydellisesti. Hän todisti äitinsä kanssa siinä edessä, että kipu oli kokonaan lähtenyt pois. Oli tosi ihanaa ja upeata nähdä se, miten nämä tiimin uudet jäsenet, jotka viime vuonna ollut, aktivoituu, tulee rukoilemaan ja pääsee näkemään näitä ihmeitä. Tämä on todellakin siistiä, tämä on todellakin aktivoivaa, ihmeellistä, mitä Jumala tekee. Saatiin nähdä se, että Raamattu on totta, Jumalan sana on totta, se toimii. Se on todellakin näin.